koska myytit ovat ikuisia. Nämä myytit joista tässä olen puhunut, nämä on nimenomaan ikuisia. Siis siinä mielessä, että niin kauan kuin meillä on tietoa ihmisen ajattelusta, konkreettista tietoa, niin kauan näyttää olleen tämän tyyppisiä myyttejä. Et myytit on todellakin osa maailmaa. Tämä on hyvin kirjaimellisesti sanottu, eikä mikään tyhjä fraasi, koska myyttien synty, niin kuin mä silloin ensimmäisellä kerralla muistaakseni jo totesinkin, myyttien synty liittyy maailman syntyyn. Et silloin kun ihminen hahmotti, että maailmahan syntyi silloin kun ihminen tajusi, että on maailma. Ja silloin syntyi myös ihminen, koska ihminen tajusi, että syntyi tämä ihmisen tietoisuus itsestään ja maailmasta. Ja siihen liittyy myös myytin synty. Nämä samat kysymykset on aina olleet ihmisen edessä. Että samojen kysymysten äärellä ihminen on aina ollut, koska me ei tiedetä mitään muuta ihmisestä. Se mitä me tiedetään on se, että ihminen ja ihmisen tietoisuus liikkuu tämän tyyppisten asioiden puitteissa. Totta kai on muitakin asioita, mutta nämä on ihmisen maailman perustavia tosiasioita. On nämä kysymykset, joita myytit käsittelee. Ja sen vuoksi niin kuin myytit on aina olleet, koska ei meillä ole tietoa mistään toisesta maailmasta. Totta kai me voidaan periaatteessa kuvitella, että olisi jokin aivan toisen tyyppinen maailma, mutta se mitä me tiedämme ihmisestä on se, että nämä myytit on olennainen osa ihmisen maailmaa. Ja myytit on siis totta tässä mielessä, ne on tosiasioita. Eli toisin sanoen kun tämä otsikko oli, että myyttien tulevaisuus, niin senhän voisi hahmottaa tämän kysymyksen sillä tavalla, että onko myyteillä tulevaisuutta, ovatko myytit jotenkin häviävä tai katoava asia. No tietenkin tämmöistä näkökulmaa voisi puolustaa, mutta sitä on aika vaikea puolustaa. Siis se, että hyvin, kaikki tietää, että tieteen maailmassa on kyllä hyvin paljon vaalittu ja sen tyyppistä ajatusmallia, että myyttinen ajattelu edustaa jotain varhaiskantaisempaa ja alkeellisempaa mallia ja sitten vaikkapa tieteellinen tai rationaalinen ajattelu on jotain korkeampaa, joka on syrjäyttänyt myytit tai syrjäyttää myytit. No voidaan kuitenkin väittää, että näinhän se juuri ei ole, koska tämä itsessään on yksi myytti. Se, että ihminen tieteen avulla selittää maailman, tiede ratkaisee maailman ja ihmisen ongelmat, sehän on yksi myytti myyttien joukossa. Ja nyt siis se, että kun mä sanon, että myytit on ikuisia ja myytit on totta, niin se ei tarkoita samaa kuin, että myytit on oikeassa. Siis se, että myytti ei ole siis tämmöistä väärää tietoisuutta. Myytti ei ole harhaa, mikä pitää kumota ja korvata jollain paremmalla tiedolla, niin kuin joskus kuvitellaan. Mutta tästä ei seuraa myöskään toisaalta niin päin, että myytti on niin kuin jokin niin kuin auktoriteetti, joka ilmoittaa meille, miten maailma on. Myytit ovat niin kuin olennainen osa maailmaa, olennainen osa ihmisen todellisuutta ja ne tulee pysymään siinä. Ei myytit ei ole syntyneet. Eikä myytit tule myöskään katoamaan, koska myytit on aina olleet. Ja myytit tulee niin ollen aina olemaan, koska ei me oikeastaan voida kuvitella muuta ihmisen ajattelumallia kuin se, mikä meillä on. Ja ihmisen tietoisuuden yksi olennainen rakennetekijä on juuri nämä, että ihminen jäsentää itseensä
suhteessa itseensä ja suhteessa maailmaan juuri näiden tarinoiden ja myyttien kautta. Et se ajattelutapa siis, että myytit niin kuin on jotakin, mikä pitäisi purkaa ja korvata jollain toisella, se ei toimi. Mutta se, että myytit eivät ole myöskään auktoriteetti, niin mikä suhteemme myytteihin siinä tapauksessa on myytti? Myytteihin voi suhtautua myös niin kuin kriittisesti ja pohtivasti ja analysoivasti ilman, että kieltää niitä, mutta ilman, että myöskään tekee niistä auktoriteetteja. Eli myytit tulevat säilymään, ne ovat osa sitä maailmaa, mihin me kasvamme ja missä me olemme ja missä me elämme. Ja myyttien kritiikki, se on yksi osa ihmisen niin kuin ajattelun työtä ja myyttien pohtiminen. Et tässä mielessä, jos nyt tavallaan niin kuin täsmentää sitä otsikkoa myyttien tulevaisuus ja miettii niin päin, että mikä olisi tapa käsitellä myyttejä jatkossa, niin yksi mahdollinen tapa on tosiaan juuri tämmöinen niin kuin myyttien kyseenalaistaminen ja myyttien kritiikki. Ja yksi mahdollisuus olisi lähteä etsimään, vaikkapa tietysti luonteva tapa olisi nyt, kun me lähdettiin liikkeelle ensin näistä todellisista ikuisuusmyyteistä, niin tietenkin yksi vaihtoehto olisi sitten lähteä pohtimaan niin kuin jollakin tavalla hyvin ajankohtaisia tai tälle hetkelle tyypillisiä myyttejä ja analysoida niitä. Yksi esimerkki tästä, joka nyt ei ole mikään uusi keksintö todellakaan, mutta voisi olla vaikkapa tämmöinen asia kuin edistyksen myytti. Se on yksi myytti, joka on viimeisinä aikoina hallinnut niin kuin tätä meidän länsimaista kulttuuria ja ajattelua hyvinkin paljon, ja jokin tämmöinen edistyksen myytti on hyvin mielenkiintoinen analysoida, koska sen nimissähän on juuri haluttu kieltää koko myyttinen ajattelu, että edistys on jotain, joka tulee työntämään syrjään myytit ja korvaamaan ne jollain järkevämmällä ajattelulla. Mutta näinhän ei ole käynyt, koska tämä kertomus edistyksestä on itsessään eräs niin kuin myyttinen tarina, jolla me jäsennetään maailmaa ja suhtaudutaan maailmaan. Ja huomatkaa nyt, että tästä todellakaan ei seuraa, kun mä puhun näin, että kun mä sanon, että edistys on myytti, niin se ei todellakaan tarkoita sitä, että se olisi automaattisesti väärä ajatus tai harhaa, mutta se ei ole myöskään ajatus, joka on automaattisesti totta, vaan se on vielä jotain muuta. Mutta tätä edistyksen myyttiä on sinänsä jo kyllä analysoitu varsin paljon, mutta jos ajattelee vähän niin kuin samassa hengessä, niin semmoinen, että minkälaiset myytit tällä hetkellä vallitsevat ja mitä myyttejä pitäisi purkaa, niin yksi sellainen esimerkki voisi olla vaikkapa tämä muutoksen myytti. Se että me jollakin tavalla näemme maailman niin kuin muutoksena, ja muutos on tavattoman niin kuin keskeinen käsite, se on mielestäni nykyisten myyttien yksi kaikkein mielenkiintoisimpia ja olennaisimpia asioita. Että siis myytti on jotakin, mihin uskotaan. Myytin ideahan on se, että myytti otetaan totena. Ja muutos, jos mikä, on tämmöinen nykyajan myytti. Että sitähän koetaan joka paikassa ja se on täysin itsestäänselvyys, että muutos on jotain, mikä on totta, ja muutos on jotain, mikä hallitsee meitä ja kaikkialla on vain sitä muutosta ja kaikkialla pitää olla muutosta ja kaikki pitää hyväksyä, jos se tapahtuu muutoksen nimissä. Tämä on juuri siis
loistava esimerkki siitä, mitä on myytti ja miten myytti toimii. Että myyttiin uskotaan ja sen vuoksi niin kuin myytin niin kuin nimissä voidaan sitten niin kuin oikeuttaa vaikka mitä. Ja tämä muutoksen myytti niin kuin se olisi yksi sellainen hyvin, hyvin mielenkiintoinen asia pohdittavaksi pitemmälle. Ja tämä otsikko myytti ja tulevaisuus, tämä on todellakin hyvin monimielinen, koska tulevaisuushan viittaa aikaan. Ja myytit itsessään, nehän on aina tekemisissä ajan kanssa. Et itse asiassa se, että meillä on myytit, se liittyy aivan olennaisesti siihen, että meillä on aika. Et silloin kun maailma syntyi ja ihminen syntyi, silloin syntyi myös aika. Ja se, että kun ihminen hahmottaa aikaa, tämä ajallisuus sinänsä on luultavasti hyvin olennaisesti suhteessa myytteihin. Että ihmisen ajallisuuden taju ja myyttien olemassaolo, niiden keskinäistä suhdetta mä en ole nähnyt kovin paljon niin kuin korostettavan, mutta luultavasti se on hyvin olennainen asia. Että se, että miksi ihmisellä ylipäänsä on myytit, niin se on yhtä niin kuin sama asia kuin kysyy, että miksi ihmisellä on aika tai miksi ihminen on ajallinen. Että se on ihmisen perusominaisuus. On ajallisuus ja myyttisyys luultavasti liittyy ihan samaan asiaan. Eli jos tältä pohjalta ajattelee vielä myyttien tulevaisuutta, niin voisi olla senkin tyyppinen ajatus kuin vaikkapa tämmöinen uuden aikakauden myytti. Se on myös niin kuin näitä hyvin tärkeitä ja kummallisia myyttejä, se, että ihminen hahmottaa, että on olemassa tai tulossa jokin uusi aikakausi. Tai se on yksi semmoinen hyvin, hyvin perustava myytti, joka meitä hallitsee nykyään. Ja tietysti kun mä tällä tavalla hahmotan tätä, niin tietysti tulee sitten itse tähän tulevaisuuden käsitteeseen. Eli kun senhän voisi kääntää tämän otsikon myös niin päin, että kun otsikko oli myyttien tulevaisuus, niin se olisi hyvin hedelmällistä kääntää toisinpäin, että tulevaisuuden myytti. Et koska tulevaisuus itsessään on eräs niin kuin myyttinen rakenne, joka meillä on, ja se on näistä myyttisistä rakenteista kaikkein tärkeimpiä. Se, että meillä on tulevaisuus ja meillä on myytit, niin ne luultavasti on myös täysin niin kuin olennaisesti toisiinsa liittyviä asioita. Et tulevaisuus itsessään on niin kuin eräs niin kuin myyttinen rakenne, ja se, että mitä me tehdään tulevaisuuden nimissä, mitä kaikkia tulevaisuus meille edustaa. Se on myös niin kuin myyttien tutkimista, myyttinen asia. Eli tässä mielessä et tähän otsikkoon myyttien tulevaisuus, niin kuin siihen voi siis vastata niin, että myytit tulevat olemaan tulevaisuudessa aivan yhtä lailla kuin ne ovat nytkin. Totta kai konkreettiset myytit muuttaa muotoaan, ja myyttien todellisuus on juuri sitä, että myytit elää jatkuvasti. Mutta syntyykö varsinaisesti uusia myyttejä ollenkaan? Se on toinen kysymys. Vai onko niin, että itse asiassa jatkuvasti syntyy uusia versioita niistä samoista perusmyyteistä? Tämä jälkimmäinen vaihtoehto voi olla jopa todennäköisempi, että myyttien tulevaisuus on sitä, että tulee syntymään yhä uusia muunnelmia ja versioita samoista myyteistä, mutta nämä äskeiset perusmyytit tai myyttiset tilanteet, joista mä puhuin, ne tulee tietenkin pysymään samana. On täysin mahdoton kuvitella, että olisi todellisuus, jossa ihminen ei pohdi kaiken alkuperää ja
ja omaa kohtaloaan ja omia valintojaan ja omaa elämän matkaansa. Se on ihmisen osa olla näiden asioiden kanssa tekemisissä ja niin ollen niin kuin myytit tulee säilymään. Mutta se, että ne muuttaa muotoaan ja muuttavat ilmiasuaan, se on yksi piirre. Mutta sitten siis näin, että jos ajattelee, että myyttien tulevaisuutta niin kun voi myös hahmottaa siltä pohjalta, että mikä tehtävä myyteillä on tulevaisuuden kannalta tai vaikkapa tulevaisuuden tutkimista, tulevaisuuden pohtimista, millä tavalla niin kuin myytit ja myyttien tutkiminen liittyy vaikkapa tulevaisuuden tutkimiseen. Se on yksi idea, mikä tässä on jo noussut esille tätä jatkotyöskentelyä ajatellen, ja se voi olla erittäin hyvä ja tietysti meille tähän yhteisöön luonteva idea, koska tänne kuuluu tämä tulevaisuuden tutkimus, se, että millä tavalla myytit, jotka itsessään on suhteellisen pysyviä ja ikuisia rakenteita, niin millä tavalla myytit auttaa niin kuin lähestymään ja hahmottamaan tulevaisuutta, niin tämä luulekseni olisi hyvin hedelmällinen tapa pohtia niin kuin, että me lähdettiin nyt harkitusti liikkeelle näin niin kuin sieltä ihan myyttien itsensä perusteista, peruskysymyksistä, niin jatkossa saattaisi olla mielekästä, että me hiukan niin kuin tavallaan täsmennettäisiin tai rajattaisiin tätä myytin käsitettä ja myyttien maailmaa ja tuotaisiin jollakin tavalla ehkä niin kuin jossakin merkityksessä pienempiä ja konkreettisempia myyttejä. Se olisi yksi luonteva jatkotyöskentelyn niin kuin idea. Ja silloin se kysymys voisi olla juuri tuo, että miten myytit liittyy tulevaisuuden hahmottamiseen. Mutta myytit ei ole tosi todellakaan siis pelkkä niin kuin työkalu meille, vaan niin kuin sanoin, niin ne on myös sitä itse todellisuutta, jossa me olemme. Ja niin ollen myös tämä kysymys, jota mä tässä heitin ilmaan, että miten tulevaisuus itsessään on niin kuin eräs myytti ja myyttinen rakenne, niin tässä on myös yksi asia pohdittavaksi, mihin tässä myytit on asia, jossa on täysin loputtomasti ammennettavaa, ja tätä myyttiteemaa niin kuin voitaisiin soveltaa ja liittää hyvin moniin asioihin. Sen vuoksi tämä on hedelmällinen, vaikka tämä on totta kai nyt ollut tämmöistä omalla tavallaan myös niin kuin sitä haeskelevaa jossakin mielessä myytteeman käynnistäminen, mutta mä luulen, että tästä saadaan niin kuin kytköksiä hyvinkin moniin asioihin. Ja oikeastaan tässä tämä, mitä mulla oli tähän nyt sanottavaa, että me voidaan käydä tässäkin yhteydessä keskustelua siitä, mitä myytit ovat, mutta me voidaan myös keskustella siitä, että miten myyttiteema on tässä toiminut ja miten myyttiteemaa tämmöisessä pajatyöskentelyssä sitten lähdetään viemään eteenpäin. Joo, kiitos. Onko kommentti Anita ensimmäisenä? Joo, mä kiinnostais toi oikeastaan aika luonnollisesti toi, koska sä vedit tähän sen tulevaisuuden tutkimuksen, niin tää muutoksen myytti. Mua jäi kiehtomaan semmoinen ajatus, että meillähän puhuttu kauan edistyksen myytistä, ja onko nyt niin, että edistyksen myytti on tavallaan muuntunut muutoksen myytiksi? Voisi sisältää tämmöisiä uuden aikaa myyttiä.
Että tavallaan näetkö sä, että näillä olisi niin kuin jotain tekemistä toistensa kanssa? Ja toisaalta sitten niin edelleenkin sitä samaa keskustelua, mitä tässä on pitkin kevättä käyty, niin kuin sä sanoit tästä myytin sisällöstä tai mitä se oikeasti on, niin missä vaiheessa tavallaan tämmöisestä niin kuin, jotenkin ohjaavasta, yhteiskuntaa ohjaavasta prinsiipistä tulee myytti? Jos ajatellaan sellaista käsitettä kuin kestävä kehitys, joka toimii lähes myytinomaisesti jo sillä lailla, että sillä voidaan perustella hyvinkin vastakkaisia mielipiteitä, vastakkaisia käsitteitä. Ja kun se esitetään tavallaan jonkun väittämän tai toimintamallin perusteluna, niin sitä toimintamallia ei tarvitse perustella enempää. Se toimii niin kuin myytti, tavallaan sitä ei kyseenalaisteta. Että jos tämä on kestävän kehityksen mukaista, niin se on siinä. Että tavallaan, näetkö sä, että tavallaan tämmöisestä asiasta voi tulla tai tulee tai on tullut myytti? Että tavallaan tämä kysymys on vähän kahtaallinen. En mä ikinä kysy yksinkertaisia kysymyksiä. Mä voisin pinnulta ennen kuin lähdet vastaamaan, niin tää on ehkä enemmän toivomus sitten, kun tehdään sitä seuraavaa myyttisuunnitelmaa. Toivomus, niin. Et meillä on näissä pajoissa, niin kuin näkyy, niin tässä on tätä ristikkään liikennettä. Täältä löytyy tematiikkaa, meillä on media, erityisesti sosiaalinen media, niin kuin yhtenä suuntautumisvaihtoehtona. Anita nosti esiin tämän tulevaisuuden tutkimuksen genren, joka kulkee täällä mukana. Sitten meillä on pedagogia hyvin vahvasti, elämänkenttänä ja teknologia neljäntenä. Ne kaikki synnyttävät myöskin omia myyttejänsä tai niiden sisällä kulkee virtaukset. Tämä on osasto kuitenkin, jossa me ollaan syvissä pohjavirroissa tavallaan. Me ollaan monessa asiassa pintakuohuissa. Niin kun maistellaan tätä aikaa ja tulevaa aikaa, tässä me voidaan olla niin kuin jungilaisittain ajatellen niin tekemisessä jonkun sellaisen kanssa, jonka kanssa on hyödyllistä seurustella aina. Tämä olisi jollain tavalla siinä tematiikassa mukana, tulevassa tematiikassa myyttien kanssa, nämä neljä pelikenttää. Joo, mä vastaan noihin, että toi ihan se just edistyksen ja muutoksen myyteistä, niin se on aika, niin kun, kyllähän ne näyttää selvästi liittyvän toisiinsa, ja se, että ja miksi tämmöiset myytit on niin vahvoja, niin se liittyy juuri siihen, että myyttien ja ajallisuuden suhde on niin tärkeä, että hyvin monet myytit jollakin tavalla liittyy aikaan. Ja se, että tämä edistyksen myytti on, se on, siis myyteille myöskään, yksittäisille myyteille myös näyttää käyvän niin, että ne myös, ainakin joskus ne jossakin vaiheessa myös menettävät sitä voimaansa. Ja edistyksen myytti se on selvästikin niin kuin parhaat päivänsä elänyt ja parhaat aikansa elänyt. Tosin kyllähän nykyäänkin taas, niin kuin ainakin suomen kielessä ja varmasti muuallakin, niin yhä edelleen siis elää tämä vaikkapa tämä sana edistyksellinen. Sehän on päinvastoin noussut niin kuin uuteen kukoistukseen, että jos joku asia on edistyksellistä. Nykyään sitä käytetään paljon niin kuin tekniikan ja tämmöisen yhteydessä, eikä enää poliittisesti, mutta jos joku asia on edistyksellistä, niin se on silloin niin kuin hyvää. Ja, et kyllä tämä edistyskin on voimissaan, mutta tosiaan, niin kuin sanoit, niin tämä muutoksen myytti on paljon, minusta paljon mielenkiintoisempi ja olennaisempi tällä hetkellä, koska se on se, millä meitä tosiaan hallitaan niin tolkuttomasti ja mikä ja millä minkä nimissä tehdään niin kuin ihan vaikka mitä, että tämä muutoksen myyti niin kuin tavallaan tutkiminen ja sen pohtiminen, niin se olisi minusta kyllä tämmöisen nykypäivän myyttianalyysin niin kuin hyvin haastava. Mut tavallaan toi että missä vaiheessa asiasta tulee myytti, miten myytit
syntyy ja muodostuu, niin sitähän me voitaisiin juuri tässä niin kuin tutkia ja analysoida esimerkkien valossa, että kyllä mä olen samaa mieltä, että kestävä kehitys niin siinä, se on tavallaan, sehän on, se on vähän toisen tason juttu kuin muutos. Kestävä kehitys on kuitenkin tämmöinen pienempi ja täsmällisempi käsite, mutta kyllä kestävässä kehityksessä on kun tämmöisenä pienoiskoosta, just tämmöisenä pienenä esimerkkinä, niin siinä on niin kuin myytin ainekset selvästikin, että myytti syntyy silloin, kun se asia alkaa elää omaa elämäänsä niin, että vaan niin kuin kaikki, siinä vaiheessa, kun kaikki vaan nyökyttelee, että joo, näinhän se on, että toi riittää perusteluksi, niin silloin se asia alkaa muotoutua niin kuin myytin kaltaiseksi. Ja se, että hyvistä asioista tulee myyttejä, niin onko se huono asia, onko se pelkästään huono asia, vai miten suhtautua siihen, että tämmöisistä niin kuin kestävä kehitys, niin kuin, mitä se oikeastaan tarkoittaa, että siitä tulee myytti, ja miten tämmöiseen myyttiytymiseen pitäisi suhtautua, niin se ei ole minusta niin kuin hirveän yksinkertainen eikä yksioikoinen asia. Ei se ole mikään moite eikä hylkäystuomio ainakaan se, että jostain asiasta on tullut myytti, mutta se, että se on kuitenkin jotakin, mistä täytyy olla tietoinen, ja mikä on syytä havaita, se, että kun joku asia muuttuu niin kuin myytiksi, niin siinä mitä asioita siinä silloin tapahtuu, niin niistä on hyvä olla jotenkin niin kuin selvillä, että kyllä tämmöinen niin kuin nykypäivän tämmöisten tavallaan niin kuin konkreettisten myyttien kun analysointi, niin sehän voisi olla meidän jatkotyöskentelyyn niin kuin mahdollisuus. Et sillä siinä olisi sekin hyvä idea, että se mahdollistaisi just tämmöisten hyvin erilaisten näkökulmien käytön, koska myytissä mielenkiintoista on juuri no niin sanoitkin sen, että myytillä voidaan perustella ihan vastakkaisia asioita, mutta myös niin päin, että siihen myyttiin niin kuin tullaan hyvin monelta taholta, ja se myytti on se ikään kuin tavallaan semmoinen kohtauspaikka tai jäsennyspaikka, joka jäsentää tätä meidän yhteistä todellisuutta, niin siinä mielessä tosiaan tämä tämmöisten nykypäivän myyttien pohtiminen olisi mielekästä. Joo, oliko tähän vielä myytti? Niin. Mihinkään se Ville meni nyt mikkinsä kanssa sitten tuota. Mutta kyllä tässä nyt varmaan kuuluu ilman mikkiäkin, mutta niin. Ai niin joo tietysti. Joo. Niin lähinnä kommenttina tuohon, että myytti toimii kohtauspaikkana, niin musta se on jännä ilmiö nyt, kun tätä muutosta ja tämmöistä oppimisen ja johtamisen paradigmamuutosta korostetaan niin paljon, niin mulle oli jotenkin niin kuin uusi ajatus tässä se, että onko se tavallaan toiminut niin kuin semmoisena meitä yhteen tuovana. Että niin kuin just tämä myytin niin kuin kaksisuuntaisuus tai kaksijakoisuus siinä, että tavallaan niin kuin se tuntuu, että me liian paljon asioita selitetään sillä, että muutoksen takia ja tulevan uuden aikakauden takia. Mutta voisiko se nähdä myös niin, että se, niin kuin se tuo meitä just niin kuin keskustelemaan tästä asiasta, koska se on niin vaikea ja jotenkin niin kuin niin tässä ajassa oleva syvällinen ongelma. Joo, kyllä se, että minkä takia myytit ylipäänsä on olemassa, mikä myyttien niin kuin perustehtävä on. Niin myyttien perustehtävä on hyvin
hyvin vahvasti niin kuin yhteisyys, yhteisöllisyys. Et myytithän on luonteeltaan niin kuin yhteisiä, yhteisöllisiä ja yhteisöä koossa pitäviä. Ja kyllä se on näin, että tosiaan se yhteinen myytti, niin se luo sen yhteisen todellisuuden ja nimenomaan just niin kuin vaikeissa kysymyksissä. Niin kuin se auttaa sitten luomaan sen yhteisen todellisuuden, missä keskustellaan. Juuri joku muutos on semmoinen, joka tosiaan se muutoksen myytti toimii semmoisena yhdistävänä tekijänä. Hyvä. Nyt me varmaan parasta jatkaa ohjelmaan. Kiitos Eerolle. Kiitos koko keväästä itse asiassa. Toivottavasti saadaan jatkoja.